Eletään sunnuntai 9. maaliskuuta ja mulle iski tämmönen inspiraatio, kun on näin mukava kelikin, niin mä aloitan riskusavotan. Kävin justiin hakees isännän kuomukärryn tuolta ja peruuttelin sen sinne oottamaan. Tässä on jo vähän noita riskuja ja sitten pitäisi tosiaan karsia tää ojan reunus näistä kasvustoista. Mulla on käytössä tämmönen Makitan akkukäyttöinen saha. Mulla ei ole tämän käytöstä aiempaa kokemusta. Mä oon vaan nähnyt, miten sitä käytetään, niin mä luulen, että se tieto riittää mulle. Katsotaan, miten tästä tulee. No niin, mä aloittelen tästä näin. Mä yritän saada tän yhden nyt kaadettua kuvaamalla samalla, mutta sit mä luulen, että mä tarvin molemmat kädet, koska näitä riskuja kasvaa tässä aika paljon. Kaatuu. Noi, olipas tää näppärä vehjä. Tästä se lähtee. Tämmönen akkukäyttöinen saha kyllä ylitti kaikki mun odotukset. Tästä tietysti pitää olla vaan varovainen, että leikkuusuunta on poispäin itsestä, että tollakin saa kyllä pahaa jälkeä, jos se osuu jalkaan. Ja sitten täytyy muistaa, että jos on kiviä esimerkiksi, niin täytyy varoa, että ei vaan osu kiveen, nimittäin toi terä sit kyllä tylsyy. Mutta on kyllä huippuvehjä. Mä oon saanut aika paljon täällä niin sanotusti tuhoaikaan. No niin, puut on kaadettu ja palauttelin sahan tonne auton perään suurin piirtein samaan paikkaan, missä mä se otinkin. Jos vielä kerkeis noi riskut keräämään pois tosta ennen kuin isäntä tulee kotiin, niin saa nähdä sit huomaakseen mitä, että täällä on tapahtunut mitään tämmöisiä tuhoja. Mut joo, se oli tosiaan niin Makitan akkukäyttöinen saha, niin mun täytyy vielä mainostaa sitä, että jos sä oot yhtään suunnitellut tommoseen hankintaa, niin mä voin antaa tuolle ihan täyden suosituksen. On meinaan niin helppo käyttää, niin kuin näin naisenakin, on kevyt ja sillä saa kyllä tommosta rankaa kaadettua aika helposti. Tosin pitää muistaa, että siinä on myös se leikkaava terä, että erityistä varovaisuutta noudattaen niin ei tule vaan sit mitään sattumuksia. Ja hyvä olisi, jos olisi valmiiksi laitettu varaakku, että jos sattuu loppumaan, niin ei sitten jää työnteko niinku siitä kiinni, että lähdet latailemaan akkua. Joo, ja vaikka mä ajattelin aluksi, että tarkenenkohan mä tämmöisellä kuoritakilla, niin voin kertoa, että kyllä toi aika fyysistä kuitenkin on. Että onneksi on laittanut toppatakkia, mulla on selkä meinaa ihan märkä. Tässä näitä riskuja nyt sitten ladon tonne kärryihin. Mulle tuli vaan mieleen tässä semmonen aihe kuin naisten ja miesten välinen tasa-arvo. Mun parisuhteessa ainakin ei ole naisten ja miesten töitä. Niin kuin moni voisi olettaa, että tää olisi just niin miesten töitä. Niin se varmaan jossain suhteessa onkin, mutta meillä kyllä niinku kummankin tekee niinku periaatteessa kummankin töitä. Mies keittää ja käärii pyykkiä ja siivoilee ja tommosta. Mitä naisten töitä, niin kuin niitä kutsutaan. Ja mä sit voin tehdä näitä ukkojen hommia. Mut siis ei se on mun mielestä joku niin vanha tabu, että nainen ei voisi tehdä tämmöistä duunia. Miksei voi? Me naiset tehdään mitä me hautaa.
täytyy vaan uskoa itseensä ja oman tekemiseen, niin pystyy tehdä kyllä ihan mitä vaan. Mutta kyllä nämä hommat vaan on niinku semmosia. Näillä kyllä niin saa pään olla. Tää on nyt aivan mahtavaa terapiaa täällä riehua näiden riskujen kanssa selkähiestä märkänä. Tää ei ole hirveän tehokasta yhdellä kädellä, mutta so what? Ja siis kaikista parhaintahan tässä on se, että mä teen tätä ihan omasta tahdostani. Ei mun mies oo sanonut mulle, että nyt akka jumalauta, me raivaamaan se ojan pientare. No. Mä vaan tykkää häädellä kaikkea. Massa on kivaa. On 2 tervettä kättä ja jalkaa, niin sitä pystyy tekemään ihan mitä vaan. No niin, nyt ne on riskut siellä. Sitten vaan kansi kiinni. Oh. Vähän jäi tänne pian. Ei paha. Ei paha ollenkaan. Kyllä täällä voi mennä. Joo. Isäntä on tää Ruohosen pajalla hitsaamassa kaariputkia yhteen Audiin. Ja mulla tosiaan meni tää sunnuntai-aamupäivä sitten tässä näin omissa puuhissa. Mutta nyt on hyvä fiilis, kun tääkin homma on tehty. Mä ärsytän laittaa. Noin, se pysyy varmaan sillä yhdellä kiinni. No ei näe kyllä nyt ainakaan ketään vastaan tulevia raapi. Tää on hyvä. Nyt vaan menoksi. Isännän Pemarilla tässä nyt sitten kahdella. Omassa autossa ei ole peräkoukkua, niin onneksi edes yhdessä on. Siellä on kärryt perässä ja homma on purkua vaille valmista. Mikähän toikin valo? Vittu, onko mulla nyt peräluukku auki? Herra Jumala. Tarvii varmaan laittaa kiinni, jos makita tuolla maantiellä. Täällä mä nyt päästelen vähän kirkolla. Kertoo, että on kyllä niin kuollut kylä. Siinä on meidän kirkko ja kylän ainut kauppa. Tässä on semmonen puoli tuntia kaupunkiin tuonne Vaasaan. Ei paha ollenkaan. Voisihan noita riskuja paljon helpommin polttaa niinku omassa kotona jossain pellolla, mutta kun me ostaa taajama-alueella, niin täällä se ei valitettavasti ole mahdollista. Täytyy kuljettaa ne tuonne hyötykäyttöasemalle. Se on siis viikolla yhtenä päivänä auki, mutta viikonloppunakin sinne voi kuljettaa niitä riskuja, kun ne jätetään se alueen ulkopuolelle. Mä en vittinyt äsken kuota, kun mä tulin tähän, kun tässä oli joku pariskunta tuomassa kans riskuja, niin en sit viittinyt. Mutta tänne niitä tosiaan roudataan. Täällä on jokunen risku. Kärry on nyt tyhjä ja nyt mä lähden palauttaa sitä sille, mistä mä haikin sen.
Kärryn peruuttaminen on vähän semmonen uskon asia. Sitä ei saa hirveän paljon liikaa miettiä. Pitää osata vähän kääntää päässä niitä asioita, niin sit se onnistuu. Jos alkaa hermoilemaan tai joku neuvo vieressä, niin voi kertoa, että siitä ei tule niinku yhtään mitään. Parasta kun saa vaan yksin olla omien ajatustensa kanssa peruuttelemassa, niin ei tarvitse ottaa montaa kertaa uudestaan. Nyt se lähti linkkuun. Oi, mä tästä mitään tää. Niin, nyt on kärryt palautettu takas. Pemari tuli kyllä vähän rapaseksi. Toivottavasti en saa sitä noottia, kun se on eilen pesty. Mutta autoissa on kaikki pellit ehjänä ja riskut on pois ja nyt tarvii mennä vähän tankkaamaan. On meinaa energiat aika vähissä.